No niin. Haluatko näyttää niitä vaatteita, mitä sä oot ajatellut? Kiva kun mä sain tuoda nää, kun mä vähän mietin, että pahastuksena tai jotakin. Ei. Niin. Siis yleensä mä sanon asiakkaille, varsinkin kun on joku juhlajuttu, että heillä on joku juhlamekko esimerkiksi, tai juhla-asu, mikä tahansa on se mekko tai housupusero tai hame tai mikä tahansa, että ottaa sen asun mukaan, minkä alle ajattelee, että niinku, nimenomaan jos tarvii tietyn asun alle liivit, niin ottaa mukaan sen, koska se helposti nähdään, että miten se toimii. Tällainen. Tähän nahkaleggingsit. Joo. Ja sitten ehkä joku pitsipaita tänne alle. Joo. Ja eli liivit saa vähän näkyä. Liivit saa näkyä, joo. Tää oli yksi vaihtoehto. Heti tuli ajatuksia, mikä liivi voisi olla siinä. Joo. Ja sitten mulla on näitä paitoja. Tää on vähän, no mä rakastan pinkkiä, niin kuin huomaat. Tää on tämmönen. Mutta tässä näkyy sitten kaikki niin kuin läpi. Ihan pohjaton kaivo, kaikki tulee näkymään läpi. Kyllä. Mutta sitten toisaalta vähän niin sisustuksessa, että jos sä et voi jotain asiaa niin kuin peittää, niin korosta sitä. Niin eli tossakin pannaan sitten semmoiset, että korostetaan niitä liivejä, mikä se on vähän niin kokonaisuus sit se alapuoli ja myös tuo pusero sitten niin kuin yhtä. Kyllä. Ja sitten mulla on tämmönen purtsake. Mutta tässä on niinku aika peittävä tämä. Ja mä ajattelin, että jos mä käännänkin tän toisinpäin, kun mähän haluan paljastaa aivan kaiken. Niin. Tämä on aika kiva noin päin. Niin. Joo. Niin, se on sitten täältä niinku hartioista. Niin, täällä istuu. Joo. Sitä voidaan sovittaa kohta. Kiva. Sellainen. Ja sitten mulla on sitten on vielä pari. Oho. Eli sitten on ihan perus musta, pikkumusta. Tämmönen. Oho, onpas nämä rytyissä. Siinä on pikkainen tommonen V-aukko ja iso pitsiä. Niin. Tää voisi olla yksi. Tässä ei ole ihan varma, että näkyykö sitten, mutta kuitenkin näitä on tärkeää, kun tässä on ohut kangas, että ei ne näy sieltä läpi sitten sieltä. Tai ne jutut sieltä läpi, että en halua, että muhkerat näkyy. Ja sitten on tämmönen vaalea paita, tämmönen hyvin klassinen. Tää on melkein yöpaidan näköinen, mutta mä ajattelin, että jos tähän laittaa joku ihana tyllihameen, niin tää voisi olla aika kiva. Kyllä. Ja sitten joku semmonen oikein värikäs villapaita. Ja vyösolki tai jotakin. Niin. Ihana toi tämmönen norsunluuväri tai tämmönen niinku luonnonvalkoinen. Miksi sitä sanoisi tämmönen vähän kermapärinen. Joo. Tää niinku sopii mulle pikkasen paremmin kuin se ihan puhdasvalkoinen. Joo. Et siinä on vähän jotakin. Niinpä. Että ihan puhdasvalkoinen on aika kova tietyllä tavalla. Niin, kyllä. Ja sit mulla on tämmönen hörtsäke, että jos mä pääsen kuule sinne treffeille asti. Niin sun väki kertoo mulle, miten sun treffielämä. Joo. Katastrofi. Niin tämmönen. Mä oon käyttänyt kuule tätä ihan aamutakkina. Mä en tiedä minkä merkin tää on. Joo. Mä en tiedä eikö tää ole aamutakkimerkki? Mulla ei ole ollut ainakaan tuota merkkiä, mutta ei mitään. Joo, mutta siis tänä päivänä voi käyttää niin kuin paljon niin kuin on just yöasut sen näköisiä, niitä voi pitää vaikka kesämekkona tai muuta. Että, just se. Että monikäyttöisiä, mikä on hyvä asia. Niin mulla on ollut tää siis aamutakkina, mutta tää on ollut myös sitten mä oon laittanut mustat leggingsit ja sitten mustan topin sinne. Joo. Ja sitten ja sitten se toppi on semmonen, että ei olkaimet niin näy, että että mulla ei nyt toppi on mukana, mutta tähän voisi myös katsoa jonkun. Kyllä, tosi ihanaa tääkin. Ja tosiaan just voi käyttää niinku äärivaatteena, mutta myös aamutakkina. Joo, ja jos sulla on aamutakkeja tuolla tai jos me etenee tässä treffimaailmassa nyt niin pitkälle, että pitää ihan miettiä näitä aluspukeutumisiakin, niin katsotaan joku kiva alusasu, yöpaita ja aamutakki. Joo, voi ihan katsoa niitäkin. Mutta tällä menestyksellä ei tule ihan tänä vuonna tapahtua. Minkä arvelet? Kyllä. On sen verran. Kerro joku hauska esimerkki tai joku, mikä ei ole mennyt ihan putkeen. No, ne profiilikuvat on aika mielenkiintoisia, että voi tulla ihan minkä näköinen kaveri vaan, just nehän ei pidä koskaan paikkansa, niin silloin se pitää aina varmistaa, että espresso on riittävän pitkä kahvi, että pääsee niinku äkkiä pois. Lyhyt kahvi, että pääsee pois hyvin nopeasti. Joo. Että tuntuu, että senkin juomisessa niin kestää jo. Että pääsee karkuun. Joo. Toi on varmaan aika haasteellista tänä päivänä. Kyllä. Joo. Mutta palataan siihen myöhemmin. Kerrotaan likaiset yksityiskohdat sitten myöhemmin. Joo, kyllä. Hyvä. Eiköhän me lähdetä sitten katsomaan tuonne sovituskohtiin vähän. Joo. Siellä sitten saadaan aikaa. Tehdään silleen. Oi, mutta minä olen hintalappu jo täällä. Tuon teen loppuun ja sulla vielä teetä. Otahan se pois. Muki mukaan. Niin, muki mukaan vaikka sinne. Niin Joo, järjestelen vähän näitä kamppereita. Hyvä. Tää on ihana tää lounge sulla tässä. Saa rauhoittua hetken, ei tarvi heti hypätä tonne. Joo.